Joo, eli hyvää iltapäivää vaan kaikille munkin puolestani. Mä olen Satu Aaltonen ja toimin palvelupäällikkönä Hämeenlinnan terveyspalveluissa. Ja tosiaan Hämeenlinna on yksi näistä projektikunnista. Ja esittelen sitten vähän Hämeenlinnan näkökulmasta, miten tämä näyttäytyy, tämä asiakaslähtöisyys, integraatio ja valinnanvapaus siellä meillä. Ja käyn sitten vähän näiden tutkijoiden esitysten pohjalta semmoista synteesiä, että nostan sieltä semmoisia kysymyksiä, joita sitten pohdin Hämeenlinnan näkökulmasta. Mutta ensin vähän Hämeenlinnasta, että päästään kartalle, niin palveluverkkohan on semmoinen keskeinen asia, mikä vaikuttaa tähän, miten ihmiset vaihtaa sitä asemaa. Eli meillä niin Hämeenlinnassa niin meillä on 8 terveysasemaa, jotka palvelee 68 000 hämeenlinnalaista. Ja meillä on pitkät etäisyydet, eli siinä kantakaupungin alueella on 4 asemaa, eli siinä on se Viipurintien terveysasema, ennen puhuttiin pääterveysasemasta, missä toteutetaan sitä kanavamallia, mistä tässä jo Timo ja Liina-Kaisa puhuvat. Ja sitten siinä on 3 muuta satelliittiasemaa siinä ihan kantakaupungin alueella, muutaman kilometrin säteellä. Ja sitten meillä on 4 satelliittiasemaa sitten näiden liitoskuntien alueella vähän kauempana, eli Lammilla, Hauholla, Kalvolassa ja Rengossa. Eli pisin matka on sinne Lammille, melkein 40 kilometriä. Ja muutama luku ja tämmöistä faktista tietoa, että mitä tämä valinnanvapaus nyt sitten ihan konkreettisesti on tarkoittanut Hämeenlinnassa. Eli sen jälkeen, kun terveydenhuoltolaki tuli 2011, niin silloin alkuun niin tämä vaihtaminen oli aika vaisua. Ja nyt sitten laajenemisen myötä 2014, niin vaihtajia oli reippaammin. Viime vuonna oli vähän reilu 500. Ja Hämeenlinnasta toiseen kuntaan vaihtaneita oli 83, ja sitten meille taas toisesta kunnasta tuli 53. Eli pikkusen enemmän oli sitä muuttoliikettä ulospäin kuin sisäänpäin. Suurin osa näistä vaihtaneista oli kuitenkin kaupungin sisäisiä, eli terveysasemalta toiselle tai sitten hoitavan ammattilaisen vaihtoja. Ja eniten niitä vaihtoja tapahtui siinä kantakaupungin niillä asemilla, mitkä oli ne Ojoinen idänpää ja tämä Viipurintien terveysasema. Ja syynä vaihtoon niin todennäköisesti on se hoitoon pääsy. Eli meillä on se Ojoisten ja idänpään terveysasema, niin sinne hoitoon pääsy, kiireettömään hoitoon pääsy on 2 viikkoa. Ja sitten taas se Viipurintie ja Jukola, niin se on 6 viikkoa pahimmillaan, kun joutuu odottaa. Eli se ei tasa-arvon näkökulmasta niin ole oikein hyvä juttu. No, tässä vaihtamisessa sinänsä ne ei ollut mainittavia ongelmia. Eli johtopäätöksenä voidaan sanoa, että suurin osa vaihdoista on kaupungin sisäisiä ja johtuu todennäköisesti näistä saatavuuseroista. Mutta sitten varsinaisesti näihin kommentteihin. Eli yksi kysymys, joka sieltä nousi, niin oli tämä, että vaarantuuko tämä hoidon integraatio tämän valinnanvapauden lisääntyessä. Ja Hämeenlinnan kohdalla niin voidaan todeta, että ei, useammastakin syystä. Eli yksi on se, että Hämeenlinnassa niin kaikilla terveysasemilla niin tarjotaan kuitenkin suunnilleen samat palvelut. Että vaikka meillä on siinä Viipurintien terveysasemalla, niin on tämä, mitä termiä Timo käytti, organisatorinen asiakassegmentointi, niin kuitenkin sitä samaa palvelua annetaan myös näillä satelliittiasemilla. Ja sitten tässä Viipurintiellä on nämä tietyt erityispalvelut, niin kuin esimerkiksi erikoislääkärit, ravitsemusterapeutti, sosiaalityöntekijä, A-klinikan palvelut, niin nämä kaikki on kuitenkin sitten satelliittien konsultoitavissa. No toinen tekijä on sitten se, että meillä niin kaikki terveysasemat on omaa palvelutuotantoa, että meillä ei ole ulkoistuksiin lähdetty. Eli Hämeenlinnan kaupungin strategiassa on kyllä yhtenä strategisena lähtökohtana tämä monituottajuus, mutta se ilmenee sitten lähinnä tuolla hoivapuolella ja lasten ja nuorten palvelualueella, että perusterveydenhuollossa ei ole sitten ulkoistuksiin vielä tarvinnut lähteä. Satelliittiasemalla sitten tämä pitkäaikaissairaiden hoitoprosessit on organisoitu
terveysaseman sisäisesti. Ja kaikilla asemilla on teoreettisena viitekeyksenä tämä terveyshyötymalli ja toiminnallisena lähtökohtana. Ja samat toiminnalliset muutokset. No yksi tekijä on sitten se, että meillä sitä terveysasemaa voi vaihtaa korkeintaan kerran vuodessa, ja se koskee kaikkia sen terveysaseman palveluita. Eli ei voi käydä esimerkiksi hammashoidossa Hauholla ja sitten lääkäripalveluissa Viipurin tiellä ja käyttää psykiatrisen sairaanhoitajan palveluita Kalvolassa, vaan se, kun valitsee sen aseman, niin sitten on vuoden sen yhden tietyn terveysaseman asiakas. Ja kaikilla terveysasemilla on yhden käyttöliittymän periaate, eli se tarkoittaa sitä, että asiakasta ei pompotella, vaan siitä heti kun asiakas kontaktoituu, niin se palvelutarve arvioidaan siinä heti ensi kontaktissa ja ohjataan sitten oikeaan paikkaan. Siinä Viipurin tiellä toimii tämä episodikanava ja terveyshyötykanava. Kuten tässä nyt aiemmissa puheenvuorossa kuvattiin, niin en sen enempää niitä nyt avaa. Mutta se, että niissä molemmissa on sitten tämä moniammatillinen tiimi käytössä, jossa toimii muun muassa fysioterapeutti ja psykiatrinen sairaanhoitaja ja päihdehuollon asiantuntijat on käytettävissä. Ja satelliiteilla on sama toimintamalli, mutta siellä ei ole tämmöistä selkeää kanavaisuutta. No sitten tämä toinen kysymys, mikä nousi tuossa, niin että vaikuttaako tämä hoidon integraatio ja asiakassegmentointi henkilöstön työhön, niin kyllähän se vaikuttaa. Eli meillä se näkyy ihan, tämä terveyshyötymalli ideologia näkyy meidän tavoitteissa. Eli meillä on tämä triple aim, eli hoitoon pääsyn paraneminen, saatavuus, hoitotulosten paraneminen, vaikuttavuus ja tuottavuus näkökulma. Ja vielä niin, että näitä kaikkia pyritään parantamaan yhtäaikaisesti. Eli kyllähän se saatavuus olisi helppo saada paranemaan sillä, että palkataan 10 uutta lääkäriä, mutta silloin kustannukset karkaa käsistä. Tai sitten, että keskitytään johonkin tiettyihin potilaisiin oikein paljon ja saadaan niiden hoitotulokset paranemaan, mutta sitten me ei pystytä hoitamaan niitä kaikkia ja sitten taas se saatavuus ontuu. Eli kaikkia yhtä aikaa yritetään parantaa. Ja sitten tähän terveyshyötymalliinhan liittyy tämä iso paradigmatason muutos, eli vallitsevan ajattelutavan muutos siitä, että se asiakas nostetaan sinne, aidosti sinne keskiöön. Palveluvalikoima on laajennettu, eli meillä on monipuolinen valikoima sähköisiä palveluita. Sitten on puheluita käytetään, tavoitteellisia puheluita, hoitopuheluita ja sitten ryhmätoimintoja vaihtoehtona sinne vastaanotolle. Ja palveluita tarjotaan kaskadiperiaatteella, eli se tarkoittaa sitä, että kevyemmästä raskaampaan. Eli usein kun potilas kontaktoituu, niin se on se, että hän haluaa lääkärin vastaanotolle, mutta jos hänen tarve arvioidaan, että esimerkiksi fysioterapeutti pystyy ratkaisemaan sen, niin se on kuitenkin kevyempi tapa kuin se, että sitten lähtökohtaisesti heti ohjataan lääkärille. Eli tarve lähtöisyys ja hoitajavetoisuus on Hämeenässä hyvin voimakasta. Eli hoitaja tekee sen hoidon tarpeen arvioinnin ja valmistelee asiakkaan sinne vastaanotolle silloin, kun se vastaanotto on tarpeen, ja sitten toteuttaa tätä kaskadia. Ja sitten näillä pitkäaikaissairailla, monisairailla, korkean riskin potilailla, niin on sitten nämä hoitovastaavat, jotka koordinoivat sitä hoitoa. Ja lääkäri ottaa kantaa sitten siihen, milloin tarvitaan sitä medisiinistä osaamista. Eli kokonaisuudessaan niin semmoista vastaanottokeskeisyydestä ja kontrollien pyörittämisestä niin pyritään pääsemään eroon. Ja suositaan konsultaatioita. Ja nämä erityistyöntekijät on siinä lähellä, että heitä on sitten helppo konsultoida. Erityisesti siinä kanavamalli, eli siinä Viipurin tiellä, mutta myös sitten näillä muilla satelliiteilla. No, tämä mainittiin tuossa jo aikaisemmassa puheenvuorossa, tämä, että organisatorisessa segmentoinnissa niin haittana on se asiakaskunnan yksipuolistuminen. Että esimerkiksi tämä terveyshyötykanava, joka hoitaa pelkästään näitä pitkäaikaissairaata, niin onhan se heillä se potilas tai asiakaskunta niin aika niin kuin yksipuolista. Ja sitten taas satelliiteilla, kun siellä hoidetaan
kaikkia, niin se työ on paljon vaihtelevampaa, mutta vaatii sitten toisaalta niin korkeaa osaamista ja sitä vastuunsiirtoa hoitaja-lääkärä-dimensiolla. Terveyshyötymallin yksi kulmakivi on just tämä asiakaslähtöisyys ja se asiakkaan roolin tai asiakkaan nostaminen siihen keskiöön. Mutta mitä se sitten tarkoittaa lääkärin ja hoitajan näkökulmasta, niin Timo näitä jo oikeastaan tuossa jo kuvasi omassa esityksessään. Parhaimmillaan se tehostaa näitä prosesseja, eli asiakkaat on oikeissa paikoissa ja se ohjautuminen on sujuvaa ja järkevää. Ja sitten samalla käynnillä voidaan hoitaa useampi asia. Eli käyntimäärät kokonaisuudessaan vähentyy ja sitä kautta saadaan sitten resurssia vapautua ja ehkä sitä saatavuutta sitten paranemaan. Ja keskeinen kehittämisalue on se, että saataisiin nämä sähköiset palvelut vielä integroitumaan niin kuin osaksi näitä meidän hoitoprosesseja. No, työn mielekkyys ja kokonaisvaltaisuus lisääntyy. Ja vaatii toisaalta sitten semmoista moniammatillisen yhteistyön toimivuutta. Vähän niin kuin liina-ajattelussa, että edellisen täytyy tietää, mitä seuraava tekee. Lääkärin työn kannalta niin haasteita on se, että just tämä konsulttilääkärin rooli on aika vaativaa. Että ainakin nuorilla lääkäreillä, joita meillä paljon on siellä episodissa, niin he on kokenut sen aika niin kuin haastavaksi, että täytyy tehdä päätöksiä esimerkiksi näkemättä potilasta tai hyvin vähäisillä taustatiedoilla. Ja sitten tämä, että sitä vastuuta täytyy antaa sinne hoitajille. Toisaalta hyvänä puolena voidaan nähdä se, että voi sitten keskittyä siihen asiakkaan medisiiniseen kokonaisuuteen. Hoitajan kannalta haasteet on sitten taas, että se vastuu ja työn vaativuus lisääntyy. Eli vaatii kokemusta ja vahvaa osaamista. Et se hoidon tarpeen arviointi, jota tehdään esimerkiksi puhelimessa, niin se on tosi vaativaa. No, sitten yksi kysymys oli siellä myös tämä, että tarjoaako tämä valinnanvapaus sitten ratkaisun perusterveydenhuollon pulmiin. Eli meillähän on hyvin mittavat haasteet perusterveydenhuollossa. Eli tämä yhtälö, mikä ei oikein kättele keskenään, että meillä on niin kuin, tämä ei ole mikään Hämeenlinna-ilmiö, vaan ihan valtakunnallinen ilmiö. Eli meillä on hyvin niukka supistuva talouskehitys ja samaan aikaan kasvava palvelutarve. Eli väestö ikääntyy ja asiakkaat on moniongelmaisia ja tosiaan niin asiakaskunta muuttuu raskaammaksi. Ja sitten perusterveydenhuoltoon tulee vielä koko ajan kaikennäköisiä lisätehtäviä, että johtuen esimerkiksi tästä palvelurakenneuudistuksesta tai muutoksesta. Eli Hämeenlinnassa ainakin, kun meillä on laitospaikkoja hoivapuolella vähennetty systemaattisesti ja sitten on tullut tätä palveluasumista, niin heille kuitenkin sitten tuotetaan lääkäripalvelut ja apuvälineet ja hoitotarvikkeet ja niin edespäin. Että kyllä se näkyy niin kuin meillä lisätehtävinä. Ja sitten työterveyshuolto on toinen semmoinen, mikä ehkä näin talouden taantuman aikana niin kaupungit pienentää tilauksiaan, että ei nämä tuota kuin se lakisääteinen osa. Ja silloinhan nämä asiakkaat tulee perusterveydenhuoltoon. Ja sitten kansansairauksien tunnistaminen ja hoito, niin taas tavallaan niiden hallintaan saaminen on se meidän keskeinen haaste, mihin tällä integraatiolla pyritäänkin. Mutta valinnanvapaus sinänsä ei ratkaise kyllä yksinään näitä. Maailma muuttuu ja terveydenhuollon palvelujen on muututtava ja kehityttyvä. Ja sen takia just Hämeenlinnassakin on lähdetty tämmöiseen isoon toiminnalliseen muutokseen ja voimakkaasti kehitetty esimerkiksi näitä sähköisiä palveluita. Ja sitten vielä semmoinen pointti, että tämän asiakkuuden roolin muuttuessa niin heijasteet tulee myös terveydenhuollon ammattilaisia työyhteisöihin. Ja tarvitaan semmoista niin kuin siinä palveluiden tuottamisessakin semmoista uudenlaista ajattelua, että yhteistyötä julkisen puolen, yksityisen puolen ja sitten kolmannen sektorin kanssa ja sitten vielä mukaan sinne se palveluiden käyttäjä.
Eli semmoista ihan uudenlaista kumppanuusajattelua. Kiitoksia.